Vallattomat pienokaiset. Vaavini jakselee. Väsyttikö uiminen? Etkä ehtinyt vilustua, vaikka polskit kylmässä vedessä. Ei hätää, vaaviseni! Äiti hoitaa sinut heti kuntoon! Tarvitseeko joku lääkäriä? Minä tahdoin vain leikkiä lääkäriä. Thank you.
ylemmäs ja ylemmäs ja ylemmäs. Lennä linnun lailla. Taivaalla. Kasvujuoma. Mun täytyy syöttää vauva, että se kasvaa isoksi. Moi, söpö pikku vaavini. Onko vaavin masu jo ihan täynnä? Kasvoiko äidin pikku kullanmuru edes vähäsen? No mehän voimme tarkistaa sen. Karhu, katsotaan kasvoiko vauva. Karhu, missä ihmeessä sinä taas olet? Karhu, hupsis! En tiedä, onko vauvani kasvanut. Kasvoi se! Karhu! Hupsis! Pituuttani. Enkö muka ole kasvanut yhtään? Näyttää se kasvujuoma. Häivy! Lähde lähtemään!
kiitoja. Minä en tykkää olla iso. No, olenko minä nyt oma itseni? Paras tarkistaa varmuuden vuoksi. On ihanaa olla taas pieni. No niin, no niin. Missä kaikki lastenohjelmat luuraavat? Tämä vaatii tutkimuksia. Haa! Ykakone 5-6, nyt vaan ohjelmat hakuun. Mikrofonia painetaan. Masha ja Karhu, ahaa! Se on näin helppoa. Ja nyt sun